kuvasin just Poke Park-jakson, mutta kuvaan heti perään Kirby-jakson. Mutta joo, mä oon siis vetänyt jo noin kaksi tasoa, mitkä olis pitänyt vetää viime jaksossa, mutta silloin video loppu kesken ja nyt kun palataan tauoltakin, niin tää video kuvataan uudestaan. No niin, heti pudotaan. Ja tuollakin oli vaan rahaa. No niin, lumikello saatiin. Joten huomenna Poke Park -bonusvideoita, koska... Mutta nyt siis Kirbyä ja Poke Parkia tehtiin. Jahas. Jahas. Ja tässäkin tasossa taisi olla jotain ärsyttäviä vaiheita. Miten tästä tulee yhtäkkiä joku laulujakso, kun tää on niin ärsyttävä taso? Tästä tuli yhtäkkiä joku laulujakso. Ja suoraa kuiluun. Nytkin DDDVD-tään. Ja tää on yksi ärsyttävimmistä bosseista. Toivottavasti ei mene ihan 10 minuuttia tän voittamisessa. Saatu tota tähteä kiinni.
äijästä saatu irti. Ja nyt rahan menettämisellä ei oo väliä, koska me ollaan jo bonustasoihinkin päästy. No niin, 2/4. Ei, mä väärään aikaa heitin sen. Jäljellä. No niin, voitto. Okei, mulla on aikaa vielä. Tää jakso on kestänyt 7 minuuttia, joten 11-minuuttinen jakso tulee, kun mennään vielä Future Cityin. Ai niin, tätä tasoa ei olla siis vedetty. Ainut tän jakson tasoista, jota ei olla vedetty. No niin, minä ehdin tähän avaruusalukseen. Tää onkin tulevaisuuden kaupunki, tai siis vaikuttaa enemmän siltä. Ja takas ylös. Se on muutes kiva musiikki. Vai? Tän Spacelandin tasot on aika ärsyttäviä. Jaahas, mä en tiennyt, että tuossa oli tollanen kuoppa. No niin,
toi on ärsyttävä vaihe. Lopputaso tai loppujaksokin tätä. Hetkinen, mun mielestä Rampeen pitäisi tehdä Kirby's Epic Yarn läpipelu. Toi ei ollut edes tarkoitus. Johas tässä on vielä hitti tuonne alas. Ai eikö tää taso loppunutkaan vielä? Tää taso aikoo loppuu. No niin, tän kyyti ehittiin. Hetkinen, tää on vähän niinku vuoristorata. No niin, tämähän meni ympäri. Seuraava taso onkin Tube Town, josta mä oon keksinyt, että se on YouTube Town. Mutta no, se oli siis Heikki the Gamer Boy tässä. Moi.